Helsinki 2006 -verkoston suurmielenosoitus on kerännyt mielenosoittajia Helsingin keskustaan. Iltapäivällä Rautatien torilta lähteneeseen mielenosoitukseen osallistui pitkälti 1000 kansalaisjärjestöjen edustajaa. He vetosivat oikeudenmukaisen maailman sekä toisenlaisen Euroopan puolesta. Tärkeinä asioina järjestäjät pitävät muun muassa työelämän kysymyksiä sekä turvapaikanhakijoiden oikeuksia. No, meidän mielestä tulee ottaa huomioon ihmisten tarpeet ja toimia niiden puolesta. Me tarvitsemme ympäristöä, rauhaa, peruspalveluita, työtä ja tasa-arvoa. Niillä päästään jo pidemmälle ja näiden asioiden saavuttamiseksi pitää toimia entistä enemmän. Mitä pitäisi teidän mielestänne tehdä? Vai mitä pitäisi tehdä? Vaikka mitä pitäisi. Puolustaa hyviä asioita, köyhiä, työttömiä, järjestää muutamia asioita kokonaan uudestaan, eikä tämmöistä rahan pääomavaltaa, mitä nyt niin kuin periaatteena pidetään, ihanteena pidetään. Helsingin keskustassa on juuri alkamassa myös anarkistien mielenosoitus. Paikalla on toimittajamme Minna Rintatassi. Täällä Helsingin keskustassa Kiasman edessä tunnelmaa voisi kuvata yhdellä sanalla: odottava. Runsas tunti sitten päättyi tuossa viereisellä Rautatien torilla kansalaisjärjestöjen Helsinki 2006 -mielenosoitus, ja se sujui kaiken kaikkiaan rauhanomaisesti. Nyt aivan näillä hetkillä täällä on alkamassa toinen päivän suurmielenosoituksista, ja se on Smash SM. Anarkistit ovat ilmoittaneet ennakkoon vastustavansa huomenna alkavaa Euroopan ja Aasian maiden johtajien ASEM-kokousta. Anarkistien mielestä ihmisoikeuskysymyksiin Kiinassa ei kiinnitetä tarpeeksi huomiota, ja tällä mielenosoituksella he haluavat osoittaa tukensa Kiinan maanviljelijöille sekä työläisille. Ennakkoilmoitusten mukaan paikalle odotettiin satoja anarkisteja. Arvioisin, että täällä on tällä hetkellä heitä noin 100. Lisäksi katujen varsilla on paljon kiinnostuneita katselijoita ja lukuisa joukko poliiseja. Ennakkoilmoitusten mukaanhan anarkistit ilmoittivat, että he ovat valmiita jopa aiheuttamaan sekasortoa Helsingin keskustassa. Ja siitä johtuen kaikki tuo poliisimäärä, mitä täällä tällä hetkellä on. Anarkistien ennakkoilmoitusten mukaan heidän tarkoituksenaan on tuosta pikkuhiljaa takanani olevan Kiasman edestä lähteä kohti keskustan katuja ja mahdollisesti siitä kohti messukeskusta, joka on siis huomenna alkavan ASEM-kokouksen pääkokouspaikka. Mutta toistaiseksi täällä kaikki on sujunut varsin rauhallisesti, eikä mitään järjestyshäiriöitä ole ollut. Takaisin Pasilaan.